Mua harmittaa, että mä ehtinyt tänään seurustella sun kanssa. Onneksi sä ehdit kuitenkin vetää viiniä Kitusis Jennin kanssa. Ne oli kihlajaismaali, että Jenni ja Ossi on menossa naimisiin. No, muuta kuin paljon onnea, ne ei tiedä mihin ne ryhtyy. Mä ymmärrän, että sä oot kiukkunen. Ja pitäisi löytää enemmän aikaa toisillemme. Mulla onkin sulle ehdotus. Mä löysin netistä ilmoituksen semmosesta yön yli kestävästä leiristä Äijänkorvessa. Äijänkorvessa? Siellä onkin kaadettu monta hirvipaistia meidänkin pakkaseen. Tiedän. Sä kaulisit sinne? Joo. Keittiön pöydällä on siitä ilmoitus. Siellä keskitytään muun muassa ihmisen ja luonnon väliseen vuorovaikutukseen. Koska se on? Huomenna. No mutta hemmetti. Tää täytyy kaivaa eräkamppeet naftaliinista. Siis säkö suostut lähtemään? No hemmetti. Jos kysymys on Äijänkorvasta, niin mua ei pidättele mikään. Jaha. Hyvä. Mitä sä mun vodkapullon kanssa täällä keskellä yötä puuhastelet? Ei, kun mä vaan... Se on mehua. Kysy lupaa seuraavan kerran, kun rupee suuta napsaamaan. Selvä homma. Hyvää yötä. Ei tää. Miten ihmeessä sait puuttua faija ympäri? Äijänkorvalla on ihmeellinen teho. Luulisin, että Lasse pitää tollasta touhuja hörhejä hommana. Huomenta, Unikeko. Kai sä muistat, mihin me ollaan tänään menossa? Mä en unohta sitä mistään ihmistä. Mun täytyy hoitaa vielä pari asiaa. Joo, mullakin on Routakainen kanssa palaveri, mutta toivottavasti se ei venähdä. Mä en halua myöhästyä. Nähdään suoraan siellä leirillä. Mä tuun niin nopeasti kuin mä pääsen. Varmasti. Varmasti. Siis miten ihmeessä sä suostuit lähteä? Kuinka rajoittuneena sä tyttäreni mua pidät? Kuule, jos Paula haluaa Äijänkorpeen, niin hei, mehän mennään Äijänkorpeen. Miten sä luulet pärjäävässä siellä? Mitä? Minä vai? No siellä on vaikka minkä tasosta hiihtäjää. Ei oo mun tasosta hiihtäjää, kuule. Ne kaverit ei tiedä mikä niin iski, kun mä näytän mun piilevät kykyni. Joo. Mä en tarkoittanut mitään pahaa. Mä olin vaan niin väsynyt, mä en ymmärtänyt, miten tyhmästi mä tein. Tarkoittaako toi, että sä haluaisitkin olla mun kaasa? Jos sä vaan mut huolit. Totta kai. Hei, mites täällä voidaan? Hyvin. Niin, me lähdetään Lassen kanssa sinne leirille, mutta heti sen jälkeen mä oon sun käytettävissä. No, hieno juttu. Käytettävissä mihin? Hääjärjestelyihin. Mä ehdin kysyä Paulaa kaasoksi, kun sä ensin kieltäydyt. Mut nythän teitä on 2. Niin, se on hienoa. Sun ei tarvi rasittaa ittees liikaa. Mä kyllä pystyn hoitamaan kaiken yksin, jos sulla on kiireitä. Ei missään nimessä. Mä haluan osallistua Jennin hääjärjestelyihin yhdessä sun kanssa nimenomaan. Eli vielä kerran tervetuloa tänne elämän verkkoleirille. Toivehan oli saada teidät unohtamaan tää arjen hektisyys ja huolet. Anteeksi. Mä pelkään, että mun mieheni ei sittenkään tuu paikalle. Hei, kaikki, ei mitään hätää. Suokaasut, ne siellä vaan paukkuu. Hei, meillä on tänään ohjelmassa lauluterapiaa ja energian kanavoimista joogan ja kasvisruoan avulla. Joten onko täällä halukkaita sieniretkelle lähtiöitä? Hienoa. Joten eiköhän lähdetä kaikki nauttimaan maailman antimista ja... Heti eka laukaus ja osu. Tätä menoa, niin meillä on lihaa, kuule, niin että riittää jouluksi. Lasse, mitä tää on? Tää on ruokaa.
Kyllä sitä riittää kaikille. On se sen verran ison näköinen rusakko. Toit sä tänne aseen mukaan? Totta kai mä toin aseen mukaan. Nyt on metsästyskausi. Siis tunnet sä tämän miehen? No joo, se on mun avomies. Hyvä. Sitten ei tarvitse soittaa poliisia. Mitä sä oikein hörätät poliiseja? Mulla on lupa tähän aseeseen. Mutta se sotii tämän leirin teemoja vastaan, joita ovat rauha, rakkaus ja tasapainoinen luontosuhde. Pannaan pupu vartaaseen, niin siinä on tasapainosta luontosuhdetta koko porukalle. Lasse, täällä syödään. No ei kai me nyt ruveta täällä mitään mikroruokaa syömään. Täällä syödään kasvisruokaa. Ei syödä. Nyt sun pitää laittaa kivääris piiloon. Laitetaan. Mitä mä sillä nyt enää teen? Miksi sun piti mennä pelästyttämään koko porukkaa? No miksi ne meni pelästymään? Voit vaan kertoa, mille hörhöleirille mä oon menossa. Oisit lukenut sen esitteen, kun mä pyysin. Tilaisuuksia riitti. Mä en ois voinut uskoa, että edes sinä keksit jotain näin hölmöä. No ehkä tällä leirillä on pieni New Age-vivahde. Mutta Toukon sanoma rauhasta ja rakkaudesta on hienoa. Et oo tosissas. Kato nyt noita. Ne vaan kunnioittaa elämää. Mä lämpenen. Lasse! Jäisit nyt! Oo kiltti! Mehän sovittiin, että me taistellaan meidän parisuhteen puolesta. Mitä kasvismössöä mä rupeen sit itteeni tunkemaan. Jäisit nyt. Joo oikeesti, minkä takia meillä ei voi olla edes kunnon lautas? Syönny vaan. Heti kun tää hippipataljoonan silmä välttää, niin mä kaivan sen pupun sieltä kuopasta ja mä paistan sen tossa nuotioon. Et varmasti kaiva. Kyllä varmaan. No niin. Nyt kun ruumista on ravittu, niin kiitetään äiti Gaijaa. Niklas Meeri, olkaa hyvä. Tää hemmettiä tää on. Sähän tykkäät alkukantaisesta musiikista. Afrikkalaisestakin. Siinä on jotain järkeä. Tää on jotain hemmetin jollotusta. Tällä jollotuksella on tarkoitus. Näin me luodaan kontakti ympäristöön henkisesti ja kehollisesti. Ja valmistaudutaan alkuääniterapiaan. Ja kaikki mukaan. Yritä nyt. Nyt, mun mieliksi. Hyvä! Kuvitellaan sikiön lepoa kohdun rauhassa. Oh, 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 oh. Hei, onks sulla kurkku kipeä? Ei, mulla ei oo kurkku kipeä. Ei, sun kannattais yrittää. Tää harjoitus purkaa jäykkyyttä sielussa ja ruumiissa. Sä oot sitä mieltä, että mulla on jäykkyyttä sielussa ja ruumiissa. Henkisesti sä voisit hyötyä tästä. Mä haluan hyötyä tästä henkisestä. Lasse. Siis ihan mahdotonta. Miten me saadaan sut tosta pimeydestä pois? Auranpesua, Jos se kuitenkaan oikein yrittäis tuolla. Pakkohan se on yrittää. Sä oot niin täynnä defenssiä ja negatiivista energiaa. Paha pois! Ei sun mielestä... Paha pois! Mä oon niinku negatiivinen. Paha pois! Paha pois! Mä näytän sulle. Tämä on negatiivista energiaa, tajuut sä? Tää on sitä hemmetin negatiivista energiaa! Herra jestas.
Herätyys. Aika nousta. Eilet sä halua taas aloittaa tappelua. Mä oon niin pahallani. Ei se mitään. Tavallaan se tilanne kerjäs sitä. Onneksi kukaan ei loukkaantunut. Kyllä se touko pelästyi niin, että sen mennessä saparat suoristuu. Totta. On tää vaan niin paljon parempaa kuin joku alkuääniterapia. Niin muustakin. Mä voin jo tuntea syntymättömän lapsen kohdussa. Pitäisiköhän meidän kömpiä pihalle ja panna pannukahvit tulolle? No apua, kello on jo paljon. Mitäköhän ne muut sanoo? Luulet sä, että me ollaan missattu jotain tärkeää? Joku aamuhyminä. Ouch. Mees nyt karhu keittää ne kahvit. Joo, mä menen. Ai. Kiitos, rakas loistavasta telttaseurasta. Oi, kiitos itsellesi. Oho, herra Sievinen. Mitä ihmettä? Päätitte sitten leiriytyä kotiin. Joo, Raiti Silma teki kyllä tosi hyvää, mutta meidän teltta ei mahtunut sinne muiden sekaan. Kaivattiin vähän toisenlaista seikkailua. Just. No ei tainnut reissu oikein mennä käsikirjoituksen mukaan. Ei, mutta kyllä se ajoi asiansa.